Moikka, mun nimi on Milja. Miksi mä aloitan tämän podcast-kokeilun? Podeja tulee ovista ja ikkunoista, some on todella polarisoitunut, järkevämpää olisi varmaan pysyä pois somesta. Mä oon seurannut yli 3 vuotta keskusteluja sukupuolipolitiikasta ja muista yhteiskunnallisista kiistakapuloista. Mun opintotausta on sosiaalitieteissä, joten esimerkiksi niin sanotut woke-puheenaiheet ja identiteettipolitiikka on tosi kiinnostavia sosiologisesti. Eli se, miten vallitseva kulttuuri ja politiikka muovaavat yksilöiden elämää. Musta on outoa, että valtakunnan päälehdessä on kirjoitettu nuorten sukupuoliahdistuksesta, onneksi myös kriittiseen sävyyn, kuten kerrottu brittien tutkimuskatsauksesta, mutta silti se ei ole vaikuttanut yleiseen keskusteluun juurikaan. Edelleen monet poliitikot hehkuttaa sukupuolen moninaisuutta, eikä ota kantaa huolestuttavaan tutkimuksen puutteeseen ja nuorten pahoinvointiin, medikalisaation terveysriskeihin ja suoranaisen homofobiaan, jota trendikäs sukupuoliajattelu sisältää. Niin sanotusta VPATH-paljastuksesta mä en ole nähnyt mitään Suomen mediassa. On siis ilmennyt, että järjestö, joka on ottanut kansainvälisen asiantuntija-aseman transasioissa, onkin aktivistien valtaama kyseenalaisine teorioineen kaiken maailman eunukkisukupuolista ja kastraatiofetisseistä. Moni ehkä ajattelee, että tämä aihe ei kosketa heitä, mutta kyllä tämä koskettaa ihan kaikkia, joilla on edes tutuilla lapsia tai jotain ylipäänsä kiinnostaa, mihin suuntaan yhteiskunta menee. Sen verran paljon ja syvällä organisaatio- ja lakitasolla asiaa lopataan. Monelta on mennyt omassa mediakuplassaan varmasti ohi koko ilmiön laajuus. Yksi mun mielestä tärkeä pointti, jonka mä haluan tuoda tähän keskusteluun, on se, että jokaisen niin sanotussa kulttuurisodassa asemapaikan ottaneen olisi hyvä pohtia taustasyitä sille, miksi itse näkee asian kun näkee. Joku sanoi somessa, että gender- ja transasioista ei voi keskustella neutraalisti ja ilman valtavaa emotionaalista painolastia. Leimakirveiden heittelyn sijaan pitäisikin siis puhua syistä, jotka on johtanut omaan näkemykseen. Ihmisen maailmankuvan erojen takana on usein hyvin henkilökohtaisia tekijöitä. Kuten millainen perhe on ollut lapsena, millaisia ihmisiä on ympärillä nyt, koulutus ja kaikki muu vaikuttaa tietysti. Mun oma tausta on sellainen, että mulle on selvää, että me ollaan biologisia olentoja ja että biologiaan olisi hyvä suhtautua tietyllä nöyryydellä ja kunnioituksella. Ihmiskeho on aika herkkä ja haavoittuva systeemi kaikenlaisille kuormituksille. Mulla on ollut sairautta perheessä ja itsellä tiettyjä kroonisia sairauksia ja vaivoja, ja mä en soisi, että terveille kehoille aiheuttaisi ongelmia, varsinkaan virheellisen tiedon seurauksena. Toisaalta terapeutti Stella O'Malley on sanonut, että this is not only a psychological issue, but a political, sociological and legal issue. Mä oon jo sen ikäinen, että mä voin sanoa nähneeni yhteiskunnallisen muutoksen tapahtuneen. Ei 2000-luvun alussa ennen somea ollut tällaista. Mutta muutos oli jo nähtävissä, mutta sen tajus vasta jälkeenpäin. Ne pienet merkit. Yksi ikävä skenaario on se, että tämä niin sanottu kulttuurisota on länsivastaisten suurvaltojen aikaansaannosta. Venäjällä ja Kiinalle sopisi oikein hyvin, että länsimaissa riidellään ihmis- ja maailmankuvasta ja pakka hajoaa totaalisesti. Let that sink in. Tosin viimeaikaiset uutiset rapakon takaa kuulostaa siltä, että pakka on jo sekaisin. Siellä, missä on paljon rahaa, ei muutenkaan muisteta ajatella pientä ihmistä. Vaikuttaa siltä, että USAssa ollaan menossa äärilaidasta toiseen, mikä oli pelättävissä. Erityisesti biologisesti sukupuoleen suhtautuvat homot ovat pelänneet, että heidän aatteensa valtaaminen kostautuu myös heille. Todella valitettavaa ja irtisanonut sellaisesta. Ja mitä tulee vaikkapa Venäjän ihmisoikeusloukkauksiin tai lännenkin ääriuskovaisten tai vastaavien autoritäärien homovastaisuuteen, niin ne on eri ilmiöitä kuin tämä mun oma kritiikki. Joka tapauksessa mustavalkoinen yleinen keskustelu kypsyttää. Ei nämä ilmiöt aukea ja ongelmat ratke pelkällä liberaali, konservatiivi tai oikeiston vasemmistojaotteluilla. Ja myös esimerkiksi vasemmalla on ihmisiä, joille sukupuoli on biologiaa ja identiteetit on sitten eri asia. Mä en haluaisi elää maassa, jossa ei voi sanoa mielipiteitään ääneen, ilman että tulee poltetuksi roviolla. Mä kävin viime kesänä pitkästä aikaa Berliinissä, ja DDR- ja holokaustimuseot muistutti siitä, että millaista on elää vainottuna ja ilman sananvapautta. Moni pelkää puhua ääneen nykyäänkin,
tai että kaverit saisi tietää, tai että se vaikuttaa työn saantiin. Ja myös monet seksuaalivähemmistöön kuuluvista pelkää kritiikkiä, siis niistä, jotka ajattelee, että sukupuoli on biologiaa. Somessa on omat rasitteensa, kuten ihmiset olettaa, että sä puhut juuri hänestä, tai että sun pitäisi muistaa huomioida juuri hänet. Ja sitten ne, jotka on äänessä, niin saa vihaisia viestejä, että entäs minä, entäs tämä ja tämä tilanne ja tapaus. Mua kiinnostaa yksittäisiä tapauksia laajempi ilmiötaso. Ja osa on totta kai saanut sukupuoliristiriidan hoidosta apua, mutta katujia on liikaa. Ja tämä on ongelma varsinkin, kun tätä ilmiötä lobataan ihmisoikeuksien nimissä. Suomi on rasittavan konsensushakuinen maa. Sukupuolipoliittisessa keskustelussa on erityisen ärsyttävää, että jos sä et allekirjoita tiettyä ideologiaa ja sano kaikille, että ole mitä haluat, tee mitä haluat, muutetaan vaan lait kuten haluat, niin sä ootkin kauhea ihminen. Mä haluan puhua julkisesti, koska mulla on sellainen koulutus ja elämänkokemus, että mä en vaan voi olla hiljaa. Mä mietin, että mikä tarkoitus sillä oli, että mä tein aikanaan luokkanousun ja pääsin opiskelemaan ja mulla on aina ollut sellainen olo, että mä elän niin kuin kahden maailman välissä ja mä tunnen useita kuplia. Tällä hetkellä tuntuu, että se on tää, että mä oon nyt tässä ja avaan suuni. Mä siteeraan tähän loppuun paria esikuvaani rohkeudessa. Linda Hart kirjoitti taannoin Hesarin sunnuntai-esseessään, että aikuisten ja asiantuntijoiden tehtävän osallistua julkiseen keskusteluun ja kantaa vastuu siitä, mitä yhteiskunnassa ja sen instituutioissa tapahtuu. Toimittaja Emilia Männynväli kirjoittaa, avoin erimielisyys on aina parempi kuin pakotettu konsensus. Yksimielisyys kuuluu totalitarismiin, ei demokratiaan. Sitten pitäisi enää kääriä hihat, kun se vielä on mahdollista.